Klassikko aloituksella verhot auki. Hyvää huomenta ja tervetuloa uuden videon pari. Ensimmäiset kunnon päivät Australiassa ja Vietnamissa. Ei ole ihan täysin haju, mitä tänään tapahtuu, mutta lähdetään ainakin katsoa jotain paikkoja. Hyvin lähti tää soolotrippi nyt matkaan, kun Miku on heti vieressä, mutta aina ei me asiat niinku suunnittele. Kyllä me täällä kerätään vielä sooloilemaankin, se on ihan varma. Hotellista on niin kivat näkymät, kun tossa näkyy toi koko meritalue. Ensivaikutelma Australiasta, niin verrattuna vaikka tonne Aasiaan, missä oltiin, niin aika paljon tämmöstä sivistyksekkäämpää. Eli on liikennesääntöjä, liikennevaloja, korkeita kerrostaloja, sivistystä. Mut samalla hintataso on vähän korkeampaa, mutta ei kai siinä. Johonkin me lähdetään ajelemaan tänään ja katsellaan jotain hienoja paikkoja. En muista ihan tarkalleen mihin, joten se selviisi myöhemmin. Itse asiassa yksi hauska fakta Australiasta, niin täällä on aika paljon ilmeisesti nyt aloitte tekemään jotain tiettyjä maita jo sitä varten, että tänne tulee olympialaiset 2030. Niin täällä aletaan niinku valmistelee nyt jo tälle 6 vuotta etuajassa olympialaisiin. Ihan vaan tiedoksi. Tälleen luovutaan huone Australiassa. Täällä on paikallisen ärkioskin, mikä tää hyllyllä, 100 eri kämpä. Toimii. Aika hauska. Tää on niinku asuntoja, mitkä on jonkun omistukset, mitkä on niinku saman rakennuksen kuin hotelli. Ja nyt me laittamme paikallisen ärkioskin hyllylle. Joo, sinne vaan uimaan. Sinne vaan muitten sekaan. Ei kun vaan sinne. Ei oo yhtäkään uimaria. Ei. Tässä on hyvä, kun tässä rannassa on kunnon tuuli. Tuossa on nyt joku turistiporukka vieressä, ketkä laittaa tuohon sulkkisverkkoon. Jos niillä oli ihan normi sulat, niin mä en tiedä, miten niiden peli tulee luonaan. Niillä on niinku oikeesti. Ainakin joku ampala paikka. Missä? Ani toi. Tossa ei. Joo, tultiin ampalalla. Tää oli upea annos ja hyvä, mutta nyt tää on vähän jo syöty. Se katos. Kato näitä värejä. Kaikki on tämmöistä. Ai. Eikä mitään väriainetta, vaan aitoa puhdasta kohtaa. Ihan aitoja mansikoita on. Joo. No, ei kai siinä. Moi. Ai. Thanks you. Täällä on tänään pilvinen päivä, niin mehän ajetaan aurinkoa. Me lähdetään niinku... Mihin me lähdetään? Metsästää aurinkoa. Me lähdetään Nuusaan. Nuusa on kuulemma tämmönen aika monen ilmeisesti lempipaikka ollut. Moni on kehunut kyllä. Tämmönen chilli... Copyrighted. Tämmönen... Eikö siellä ole just semmoista kirkkaa vesiä ja rantoja, tämmönen niinku rantakaupunki? Joo. Me ollaan kuutunut kaikki kuvahakut ja kaikki täynnä sitä sinistä vettä ja aurinkoa. Ja sit kun se on just siellä niinku tavallaan semmosen kärjessä, niin siellä voi olla delfiin. Oi. Joten soolomatkailu jatkuu. Soolo? No, päätetään yksi ja puoli. Mä oon vaan puolikas. Tää on melkein soolomatkailu. Joo, lähdetään reissuun. 3 tuntia tunturoinen. Kattokaa sitä. Uskaltaako se mennä sinne? Se kysyi siis tosta äsken, että me ollaan siis bensiksellä. Ja se kysyi, että onko tuolla vessaa? Ja sanoi, että ei. Sitten se kysyi multa, että voiko tonne mennä? Mä sanoin, totta kai, sinne vaan. Sitten kyllä kysyi, että pitääkö mun varoa käärmeitä? Mä olisin, että no itse asiassa joo, pitää. Siellä voi olla, kuule. Joo, kävin tossa äsken pusikossa pisulla ja ei oo hetken kuumattanut niin paljon pisuttelu, kun mä oon aina puhuttu, että täällä Australiassa, kun tää on niinku rehellistä, että se on mikä vitsi, että täällä on niinku kaiken näköisiä vaarallisia käärmejä ja hämähäkkejä ja ties mitä, niin. Ja krokotiileja. Mitä kaikkea täällä on? Krokotiilit on mun mielestä vähän ylempänä. Niin, ei siis joo, ei tossa ei varmaan ole krokotiilipelkoa, mutta ylipäätään, että niin, täällä saa niinku varoa kaikki elukoihin. Kyllä tässä oikeesti joutuu vähän miettimään, että tai kattoo jalkoihin, sanotaan näin. No. Mä ois olla, että tossa ei nyt tietenkään niin päivässä aikaa tälleen. No me ollaan kyllä aika skutsissa, että tossa voi ihan hyvin olla, mutta kattoo mihin astuu. Vähän sama kuin Suomessakin on kyykäärmeitä ja niitä on siellä, kattoo mihin astuu, mutta ei ne niinku aina ole siellä joka kulman takana. Ja mä en ehkä pelkää kyytä ihan niin paljon kuin jotain tuntematonta. Brown snake täällä. Niin. Se on aika mörmillinen. Joo, mut helvittiin vessakäynnistä. Reilu tunti enää. Jep. Mä tunnen. Mikäs siili vai? Oi jumala.
Tuommoista kyttiä mäkin en ole nähnyt vielä. Aika hauska. Taas hauska, täällä tien varressa on koko ajan jotain kenguruvaroituksia, sitten on hevosvaroituksia ja nyt oli joku siilivaroitus. Ja... Tuntuu tämmönen pitkänokkainen, mikä kyllä tuon nimi on. Täällä on kiva ajella, kun kaikki on niin uutta ja kaikki ihmekyltit on uusia. Erinäköistä. Nyt kun Mikukin on höpötellyt tässä kaikkea Australiasta, niin... Villeitorinoita. Tässä on niin kuin oppinut paljon uutta. Pelkkää legendaa. Kuuluu ihan m***skaa. On myrkyllisiä brown snakeja, mitä ei oikeesti varmaan se on. Aika kivan näköistä. Sininen taivas, valkoisia pilviä ja täällä ajellaan. Ihan itse asiassa partin päästä taidetaan olla perillä. Oi. Vitsi minkä näköistä. Ihan sairas. Just tämmönen. Ei niinku oo tottunut. Ei. Kamerasta ei näytä näkee ihan niin hienot kuin silmillä, mutta kyllä se tässäkin. Mitenköhän täältä? Mä ajan tohon Niin joo, onkohan tähän vaan? Siihen ekoon. Sitten käy hakee sahvaa, niin nämä on varmaan portit, että pääsee tohon halliin. Nyt tullaan kaukana kotoa. Oi. Tässä meni joku surffilauden kanssa ainakin skobaalle. Täälläkin varmaan pystyisi vähän. Kyllä mä osun. Rantsu paikka. Hei, mulla perillä. Hei, kiitos kyydistä. Ja kello on vasta 2. Joo. Ai että, koko päivän aikaa. Ja tää näyttää aika sairaan siistiä paikat, kun tänne ajo kunnon luontomaisemaa. Oh. Kyllä tässä tarkenee. Eli jätetään kamat vielä tähän. Ota varmuuden vuoksi passi mukaan, ne väliin kysyy. Ai joo. Pikkunen kekonpoikane. Toi niinku ei sun kekku, toi on joku mega. Joo. Itse, wow. Itse, heti tommonen. Heti superi. Okay. Aika monen elukka nähtiin heti. Tää on vissiin tämmönen elukkojen paratiisi ja nyt lisää, kun mä oon tässä niinku oppinut asioita. Niin nyt kun tässä on kans oppinut lisää asioita, niin yksi hauska fakta ainakin mun mielestä on se, että kun Australia ja Uus-Seelanti, nehän niinku ns. Suht lähettää niinku Oseania niinku Australia ja Uus-Seelanti, niin Miku on käynyt molemmissa. Mikko on käynyt molemmissa, ne on niin kuin eläinten suhteen ihan niin kuin vastakohdat. Australia on ihan täynnä kaikkia vaarallisia petoeläimiä, vaarallisia käärmeitä, mitäliä, hämähäkkejä. No, kaikki niin kuin vaarallisia elukoita, hienoja elukoita, ihan outoja elukoita. Mut Uudessa-Seelannissa ei ole niin kuin mitään semmosia. Siellä ei ole niin kuin mitään petoja tai vaaraa eläimistä. Toivottavasti mä selitin oikein tai ymmärsin oikein. Kyllä varmaan. Mut sit Uudessa-Seelannissa on sit taas kaikki, kun se on jonkun kahden mantereen välissä, niin siellä on kaikki tämmösiä maanjäristyksiä ja tsunameita paljon, että joo, semmonen hauska fakta teille sitten vaan, olkaa hyvä. Ja niin kuin aina tapoihin kuuluu, niin asunnon esittely. Siinä on puuli. Tässä on mun kenkä. Tää on aika makea tämmönen pikku oikein niinku kämppä. Meillä on nahkasohvat, telkkari, ulkoterassi, mistä on puulinäkymä. Kiva pikku sänky meille kahdelle. Aika. Joo, kyllä me tähän hyvin mahdutaan. Yksi kylppäri. Aika siisti, veski, suihku. Sitten meillä on täällä ihan tämmönen kiva keittiö. Varmaan tehdään paljon ruokaa niin kuin aina. Jääkaapissa vähän maitoakin. Kiitos siitä. Mihin tää vielä? Jokin takapihalla. Sitten odotellaan, että Miko tulee vessasta. Onko semmonen keltainen vai valkoinen vai semmonen lämmin? Ja viimeisenä vessa, kun nyt se on vapaa, niin pesukone. Tänään pitää pestä heti pyykki. Tänään pestää pyykki. Se on niinku tärkeä, koska mulla on kassi tänne haisevi. Tässä oli tämmönen. Okei, mä tähän nyt ihan perus. Joo. What? Okei. Tää silleen, wow. Siinä on detergentit. Eikö detergent on niinku pesuaine? Vai eiku detergent, onko se huuhteluaine? No mut varmaan tuolla nyt pärjää. Ja tiiätsä, vittu on ikävää, et on näin hyvä paikka. Niinku vähän ei halus lähteä tähän. Vai me mennä tonne pyöriin. Sama kävi meilläkin vähän Balilla silleen, että ottaa yhden hyvän majoituksen ja saat silleen, et sä ikinä voi mennä alaspäin siitä hirveästi, et sun on pakko pitää vähän se sama taso. Kyllä mennään. Katsotaan jonpäin, katsotaan, että löytää kuinka hostelli. Täällä siis, hostelliin mä kyllä haluaisin jossain kohtaa käydä. Mennään. Koska mä en ole ikinä ollut hostellissa. Mut silleen, että me varattiinko me tää tänä aamulla. Niin tänä aamulla. Ja silleen, että perjantai sunnuntai, niin hirveen kysytty aika vielä. Juu.
Tää vähän, vaikka Balilla me jätettiin kyllä koko ajan niinku, me odotin paljon silleen saman päivän vasta majoituksia, kun ei mekään jaksata suunnitella hirveästi eteenpäin, mutta niitä oli kyllä aika paljon, mutta se on varmaan niin sellainen turismipaikka, ja tällä hetkellä varsinkin Balilla on vähän niinku turismis niinku downtime, et ei oo niin paljon turisteja, niin siellä on ihan pirusti kato majoituksia ylimääräisiä, mutta täällä on vissiin vähän eri, että täällä sota viime tinkaan, niin vaihtoehdot on vähissä. Mutta täytyy halvimmasta päästä, niin. Mehän yritettiin vaan etsiä halvin paikka. Niin siis tää oli halvi, mitä löytyi. Yksi oli 209 € olisi ollut niinku se parit päivät, mutta se oli niinku se 6 kiloa saa alaspäin. Se on niin kaukana sitten, että sit pitäisi aina ajaa tänne rannin ja muuta. Niin paljon tää maksaa? Tää on 269 € kahden työtä. Niin, eli joku niin. Per henkilö joku 60 hyvä vai? Mun mahti 60-70 €. Joo. Mut joo, mä voin tehdä, että jos sä oot tullut Aasiasta ja sit siellä jakaa 40 € saa hullun villan, ja sit sen jakaa kahdelle. Joo. Niin se on niinku, tiedätkö, että wow, eihän se on mitään. Mm. Tää sit tavallaan mitään. Mä ymmärrän, mikä tässä maksaa. Joo. Mutta, niin. Ja se, mikä tässä maksaa, on tää. Ja tää, mihin saa iPodin. Tässä on kaikki iPod, CD, radio. Mitä ne on nykyään enää olemassakaan? Saarinen osaisi tuolla. Mutta pestään pyykkiä. Niin, hostellista. Hostelli mä haluaisin ehkä vielä kokea. Odottaa Nuusa, jos löytyy just sunnuntaista joku hyvä hostelli, jos porukka joo. Lähtee. Testataan hostelli. Ja sitten on hyvä, kun meillä on auto. Mm. Ei tarvitse roudaa kaikkiin kammoisiin niin. Vaan mitä tarvii. Jep. Musta tuo, että hostellielämä on tää niin rento, että kaikki ihmiset on yleensä niin rentoja, niin pääsee vähän tutustumaan jengiin. Se on niin siisti, kyllä. Me laitetaan ehkä pesukoneen heti pyöriin vai? Vai ei kun niinkin, täytyykö me miettiä se, että jos me lähdetään jonnekin? Jos me nyt lähdetään tuonne pyöriin päin, niin. Voidaan, niin sit laittaa pesu. Totta, pestään illalla. Lähdetään katsoa paikkaa. Hämähäkkejä. Ei nyt ei ole semmosia, mutta mä oon tuolla tota... Suomalainen semmoisella maatilalla töissä. Mm. Niillä on semmonen uimalla siellä takapihalla. Niin ne just varoitti siellä, että siellä on semmosia hämähäkkejä, mitkä menee niinku tonne uimalla tämän pohjalle. Ja odottaa, että ihminen tulee ja hyökkää. Mm. Onks tää avaimella? Kyllä tästä jotain tapahtuu. Ja työn vaan. Niinhän oli vetää täällä. Joopa joo, lähdetään tutustumaan Noosan tarjontaan, eli vissiin beachille. Täällä on tämmösiä aika kivoja pikku hämähäkkejä kyllä. Ja nää on vissiin aika yleisiä vai? Joo. Näitä on niinku joka paikassa. Kun ne on niinku valtavan kokoisia. Jep. En mä tiedä, jotenkin... Älä mene lähemmäs. Kato, se laittaa jalat. Älä nosta tänne, älä nosta. Älä. Ei ne vaarallisia, mut en mä uskalla sinne mennä siihen. Heinäsirkat painaa hommiin. Aika siistit rannat on. Haluatko käydä heti syömässä vai haluatko... Vois kyllä... Mulla on aika nälkä kyllä. Onks sulla? Semmonis... Niin. Vähän. Mut ei mikään super, mut ehkä tässä nyt helppo. Niin. Mikulella ei ollut vielä. Mulla ei ollut hirveen nälkä, niin mä otin vaan 2 pientä alkupalaa. Niin. Nää siis... ranut. Mitä? Jees! Ranut on isompi kuin mikään muu annos, mitä mä oon ikinä syönyt tällä lomalla. Tai koskaan. Tää on niinku ihan valtava koko. Tää? Tsemppiä. Juu. No onneksi on hirveen nälkä. Joo, käytiin tämmös luonnon terapiassa. Oltiin joku tunti tuolla, pyörittiin isoissa aalloissa. Mentiin aaltoon, ei nyt isoja aaltoja semmosia. Siellä oltiin aaltojen seassa luonnon terapiassa. Oli kiva. Oli kyllä siistiä. Mm. Mä tekstin tälleen äitinkään. Hyvä. Se näyttelee puhuin koirasta. Ooo. Se voi hyvin. Haettiin nallekylään. Ihanaa. Kuivatellaan ja sit mennään johonkin. Selviä varmaan myöhemmin. Portaat tultu ylös. Missä tossa? Tossa kuvattanut maisemili. Tos kun näkee kun korkea me ollaan. Joo. Tuolla me oltiin jossain. 12 sekuntia. Meni ylös. Joo. Pelkästään. Vaan yhdellä pumppuun. Joo, pikku reenjärttiin tää. Tuntuu muuten pakarais. Tuntuu. Mä en tiedä, onks huonossa kunnossa mies vai oliks tää vaan paha nousu. Tää on kyllä ollut kiva paikka tää Australia. Täällä on jotenkin kiva vaihtelu, kun täällä on vähän sivistystä ja tämmöstä. Kauniita maisemia, kauniita ihmisiä, kauniita rantoja ja vähän sivistystä. Kaikkea. Ei pysty puhu vielä. Joo, kiva kun on nähnyt jo kaikkia paljon eläimiä. Mut ei vielä äsken kaikki. Kengoro on pakko nähdä täällä reissillä. Käydään himassa suihkusta nousun jälkeen ja vähän lämmin vettä. Ei, ota sen.
Haluat sä? Voidaan puoliksi. Laitetta mulle jämät. Tai sitä vaan ikkuna otat tosta. Suoraan tosta suihkusta. Tuu kotiin suihkuun, vaihdetaan uikkarit päältä ja mennään johonkin katsoa mitä täällä illalla tapahtuu. Näyttää, että täällä olisi satanut, mutta tossa on vaan sadetin vieressä, niin sadetin on sadettanut meitä. Vähän B-rollia. Kuuluu vaan niin pirusti. Mutta meillä on kivat jouluvalot, tervetuloa. Olihan se joulu ihan hetki sitten. Tois ei sit oo ku joku puolitoista kuulee. Aika hauskan kuulla. Ihan kun jossain viidakossa. Kumpa sua nyt halaisin, tahdon mennä takaisin. Tahdon, että oisit edes pienen hetken kotini. Kun saada ulos tähän. Oli vaan pakko saada ulos tähän. Sulhan sun pää. Meillä on täällä tilaukset menossa, me tultiin tämmöseen tosi mukavaan tunnelmalliseen paikkaan, meillä on livemusaa kaikkea. Ilu oli se, että mä otan ton. Mä olisin, että vitsi, mä voisin kysyä, että mikä punavideo on hyvää, että joku tommonen. Tässä on nyt parit tyypit käynyt kysyä, että mikä toi on, mitä toi, ja sitten yksi toinen keittiömestari tulee, ja sitten, että no vitsi, haluat maistaa. Nyt se on tommonen kaksi tämmöistä viinilaisille, että toi on tota ja toi on tota. Nyt sä sun haluu pyöritellä ja esittää, että sä tiedät jotain, haistelet vähän. Tosi vaikee silleen, että mä olisin halunnut vaan viinaa. Mä kuulisin, että olisit teillä viinaa. Ei. Mäkin mietin, ekas kysyt silleen wine with a little spicy. Joo, mä ajattelin, voiko viinikellä niinku spicy? Semmosta tanniinia, että siinä on makua ja... Onko tanniinia? On tanniinia, on hyvin, on makua. On nyt ihan sikaa hyvä. No niin, sit toinen. Eli, tiedätkö? Joo, hyvä on. Kuulee. Jäi ikäisellä vaan. Ei kun tää pitää juoda vettä välissä, kun ei maista. Ai. Mä en erota noita. Sano sillä vaan, että maistu molemmat punaviinit, ihan kumpi vaan. Tää oli ehkä vähän, no en tiedä. Kumpi oli halvempi, niin ota. Tää oli niin enemmän spicy ja tää oli niin hyvää. Tää on vuoden 2016, hei. Melkein 10 vuotta vanhaa. Eli siksi se oli semmoinen spicy. Pyydän lisää maistiaisia, niin ei tarvitse tilaa. Tuossa ihan juuri, äijä joutuu ajan himaa. Mä oon vielä täällä vaan maistareita. Jos ne on yhtä hyviä, niin totta kai sitten halvempi vaan. Niin, sit varmaan joo. Mä menen Sirachilla. Video rullaa ja Ilarin elämän rakkaus käveli just ohi. Ja toiset. Taas elämän rakkauden. Jatkumaan syötellä. Meidän vaan seurattiin, joku mies yritti jutella niille. Sitten tytär lähti vaan karkuun, sitten mies silleen, hei, hei. Joo, niin. Siideri, joo, hyvä. No niin. Niin, joo. Tilataan viini. Kiitti, kun katoit hyvää yötä. Ilari on kalastaa. Kuunnella livan musiikkia ja samalla Australia ensi vaikutelma aika täydellinen paikka ja multa oli heti ajatus, että ensi talvi olisi hauska viettää tyyliin vaikka täällä. Mutta kohta sitten huomenna näette mitä lisää tapahtuu, mutta kiitos katsoit videon ja tilaa kanava ja nauti live musiikkia. Varo päivä. Sun pitää oikeesti varoa päätä kun sä kävelet täällä. Niin siis oikeesti, tähän niinku osut siihen. Pitää olla varovainen. No, ehkä juuri. Tää pitää varoa hämähäkkejä, kylttejä ja ties mitä käärmeen. Joo, nauttikaa livemusasta.